minun elämäni on kuin maa. Minun elämäni sydän tuulen pesämaan. No niin, totta kai Samppalinen kesäteatterikin haluaa osallistua Suomi 100 vuotta juhlallisuukseen. Sehän on lähinnä niin kuin kansallisvelvollisuus meille kaikille ja me päätimme sitten tilata tälle vuodelle puheen näytelmän poikkeuksellisesti. Haluttiin siis totta kai komedia ja vähän lounaissuomalaisuutta, niin näin oli Heli Laaksonen sitten valikoitui siihen itseoikeutetuksi kirjailijaksi. Myöskin Suomen 100 vuotta juhlistellaan toisella tavalla ensi kesänä Samppalinnassa. Meillä on näitä jo kolmatta kesää näitä yhteisalutapahtumia ja kaikki laulaapa Samppalinna, mutta nyt ensi kesänä Suomi-teemalla. Meillä yksi näistä tähtiartisteista tulee olemaan Paula Koivuniemi ja sitä iltaa odotellaan oikein urakalla. Ja se on mun kirjailijana, mä mietin, että mikä mun paikkani tässä kirjailijana on, niin ensisijaisesti juuri semmoinen, että mä kuljetan jossain mielikuvitusmaailmassa ihmissi ja mä yritän esimerkiksi, että se mielikuvitusmaailma olisi semmoinen ihana. Ja musta se olisi jotenkin niin kuin jännittävä ajatus. Se lähti semmoisesta ajatusleikistä, että oikein vanhana niin saisikin lähteä kulkemaan toisen suuntaan sitä elämää niin kuin nuorenema. Ja olisi sillä tavalla, että olisi kaikki kokemus ja kaikki tieto jo pääs valmiiksi. Ensi kesänä lavalla tulevat olemaan kaksi opettajakollegaa eläkkeellä olevia kollegoja. Toinen on rehtori. Minun esittämä on rehtori, muistaksä sitä? Niin. Ja sinun esittämäsi on? Puutyön opettaja, muistaakseni. Niin. Ollaan kuitenkin vanhainkodissa, jossa on tunnisteetkin näkyy tässä jo näin, että ei enää niin kuin sillä tavalla hoitajien tarvitse opetella nimiä. Me emme kerkeä sanoa, että niinä hyvinä aikoina, koska me menemme niihin. Minun elämäni on tuulen maa. Mä pistin tähkällä, kenen kanssa me ollaan kauan tehty yhteistyötä, mä pistin viestin, että eksä please, että jos mä laittaisin sanan, niin eksä tekisi sellaista tarttuvaa ja tämmöistä kohottavaa kappaleet oikein sinne. Ja mun mielestä tähkä on tosi hyvin saanut kiinni sen tietynlaisen semmoisen kaiho ja sitten kuitenkin valo. Minun elämäni on kuin maa.